Ja se sana, jonka Jumala laski minun sydämelleni, kertoo myöskin Jeesuksesta, että hän ei ollut kiikkutuoli kristitty, vaan hän antoi hyvin selkeät kuvat siitä, miten tulee asioissa menetelmä. Evankeliumissa Luukkaan mukaan sen 13. luku, jakeesta 22, luemme muutaman jakeen eteenpäin. Ja hän vaelsi kaupungista kaupunkiin ja kylästä kylään ja opetti kulkien Jerusalemia kohti. Ja joku kysyi häneltä, Herra, onko niitä vähän, jotka pelastuvat? Niin hän sanoi heille, kilvoitelkaa päästäksenne sisälle ahtaasta ovesta. Sillä monet, sanon minä teille, koettavat päästä sisälle, mutta eivät voi. Aamen. Niin kuin jo mainitsin siitä, että Jeesus vaelsi kaupungista kaupunkiin, kylästä kylään. Joskus vähän vaimon kanssa tulee erimielisyyksiä siinä, kun minäkin olen vähän semmoinen luonteeltani, että en niin viihdy paikalla. Ja hän sanoo aina minulle, että sä oot niin vanha jo, että kyllä sun passaisi niin kuin paljon mennä olla paikallaan. Mutta on sillä tavalla, että kun on nähnyt Jumalan antaman näyn, niin Paavali sanoi, että en voinut olla tottelematta taivaallista näkyä. Ja sen tähden viikkokin on mennyt niin, että ei ihan joka ilta, mutta tiistaina ja torstaina olin tuolla Alajärven helluntaiseurakunnan keskellä puhumassa ja perjantaina olin taas Kauhajärvellä puhumassa ja nyt tänään olen täällä. Ja olen nähnyt sen, että se on Jumalan johdatus ja Jumalan tarkoitus evankeliumia julistaa jatkuvasti niin kauan kuin täällä mahdollisuudet siihen asiaan on. Ja tämän julistuksen perimmäinen tarkoitus ei ole uskonnollisen viihteen esille tuomista, vaan evankeliumin julistusta siinä mielessä, että sielut heräisivät, tulisivat uskoon ja saisivat kokea elämässään jumalallisen autuutuksen, jonka vain Kristus on mahdollinen antamaan. Kun Jeesus vaelsi ja julisti ja toi esille evankeliumin totuutta, me huomaamme sen, että tämä toiminta herätti ihmisissä mielenkiintoa sekä sellaisia asenteita, että he joutuivat tuon asenteen pakoittamana kyselemään määrättyjä asioita, jotka nousivat heidän sisäisessä elämässä niin pinnalle, että se pani toimimaan. Ja tässä lukemassani tekstissä sanotaan, että eräs tuli Herran luokse ja kysyi sitten tämän kysymyksen, joka on erittäin merkillinen ja paljon käytetty ja paljon herättänyt huomiota. Ja siinä tuodaan esille, onko niitä vähän, jotka pelastuvat. Sillä yleinenhän käsitys on meidän maassamme vallankin niin senlaatuinen, että se on niin kuin semmoinen yleisesti hyväksyttävä elämän tyyli, että me olemme Jumalalta saaneet jo lapsena siunauksen ja sillä ollaan matkaa tekemässä sitten aina elämän loppuun asti. Mutta harvemmin on sellaisia, jotka todella paneutuvat asiaan niin, että he tekevät arvioinnin nähdessään ja kuullessaan, mikä on totuus ja mikä tulee esille. Ja se herättää tämän kysymyksen, onko niitä vähän, jotka pelastuvat.
Tuo lukumäärä on monelle hyvin ratkaiseva asia. Ensiksikin siinä mielessä, että siinä on semmoinen ihmisten käyttämä sananparsi, että parvessa on parempi lentää. Kyllähän siinä tietysti määrätinlaisia vihkeitä on, kun on paljon. Mutta yksi on tärkeä. Ja sen Jeesus sanoi aikoinaan eräälle Martta-sisarelle, joka oli hyvin monitouhuinen, niin hänen sanotaan, tarpeellisia on vain vähän, tai yksi ainoa. Ja tästä näkökulmasta ottaen, kun ajattelemme tätä evankeliumin asiaa, niin ensi kädessä tulisi tuoda aina esille sen, että pelastus on kysymys, joka tulee olla aina keskipisteenä ja jokaisessa asiassa, noin niin kuin sanoisinko, voimallisesti esillä. Olkoonpa sitten lukumäärä mikä tahansa, paljon tai vähän, niin tärkeintä on se, että valvomme sisäistä elämäämme siinä mielessä, että minä olen yksi pelastettujen joukossa. Kun on kysymys tästä joukosta, niin tämä kysyjä tuo esille sitten sellaisen sanan, että onko niitä vähän, jotka pelastuvat. Tuntuu semmoiselta niin kuin vähän oudolta ajatella, kun on hyvinvointivaltion kansalainen, kaikkia on erittäin hyvin ja asiat on noin rullaavat kohtalaisesti eteenpäin. Pieniä häirikköjä on ollut kautta aikojen, mutta kuitenkin pääasia, että myötävirrassa ollaan menossa. Niin mistä nyt pitäisi sitten pelastumaan? Kun tämä henkilö tekee tämän kysymyksen, onko niitä vähän, jotka pelastuvat? Mistä ihmisen tulee pelastua? Ja kun me ajattelemme tätä kysymystä tänä päivänä, niin seurakunnissa hyvin vähän tänä päivänä puhutaan pelastuksesta. Vaikka pelastus tulee olla keskeisin asia. Kyllä siinä jollakin tavalla taivasta niin kuin vilautellaan, mutta paljon muuta tulee esille enempi. Mutta me tiedämme sen, että tärkein kysymys ihmisen elämässä on pelastus. Ja kun on kysymys, mistä pelastutaan, niin me tiedämme sen Jumalan sana vaan voi sen ilmoittaa, mistä ihminen pelastetaan. Se ei ole merihätä, eikä tulipalosta, eikä mistään tämmöistä inhimillisestä vaaratekijästä, vaan on ajan rajan tuolle puolelle mennessä kysymys siitä, mihinkä päämäärään meidän matkamme päättyy. Evankeliumissa sanotaan näin, että joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Minkälainen on tuo paikka, josta ihminen pelastuu ja mihinkä ihminen pelastuu? Ne ovat kaksi päämäärää, jotka on vakuuttavasti jokaisen ihmisen kohdattava, kun täältä ajasta siirrymme ajan rajan tuolle puolelle. Kun on kysymys pelastuneesta, niin hänen kohdallaan on ratkennut tämä asia niin, että hänen tulevaisuutensa ajan rajan tuolla puolella on valtava. Ja se on niin valtava, että sitä ei voi yksikään ihminen kielellään ilmaista tyhjentävästi. Vain osia sieltä, mitä Raamattu tuo esille, on pelastuksen kokeneen ihmisen kohdalle varattu. Ja se on suuremmoinen asia, kun ihminen pääsee sisälle ja hänelle kirkastuu pelastus siinä arvossa, kun se Raamatun sanassa on esille tuotu. Kun katselemme evankeliumin eteenpäin menoa vuosittain ja tänä päivänä ja niin poispäin, niin on muuten merkille pantavaa se asia, että vihollinen on hyvin voimakkaasti osannut liehakoida määrättyjä asioita,
joilla ihmisiä johdetaan harhaan. Ja se on se, että totuutta yritetään välttää mahdollisimman paljon sivuun. Ja ihmiselle halutaan tuoda esille kompromissiratkaisuja monissa eri elämän tilanteissa. Se näkyy ihmisten arkielämän käytännössä. Valhe ei se ole enää tuomittavaa. Ei myöskään avoliitot, ei ne ole tuomittavia. Seurakunnat hyväksyy ja jopa uskovat perheetkin luonehtivat mukavasti sellaisia tilanteita, joissa tällaiset ilmiöt tulevat. Tämä on sitä, josta Jeesus sanoo lopun ajasta, että kun laittomuus pääsee valtaan, niin kylmenee useimpien rakkaus. Ja me tiedämme, että kun tällä tavalla tämä hyväksyntä käy esimerkiksi perhepiirissä määrätyillä alueilla, niin silloin tulee se, että laittomuus alkaa saada otteita. Ja kaikki elämän tavat, olkoonpa ne minkälaisia tahansa, ne tulee määrällä tavalla hyväksytyksi. Ja jos uskallat sinne sitten totuuden sanaa tuoda vähän niin kuin Raamattu kehoittaa, että olkoon teidän puheenne suloista ja suolalla höystettyä. Jos tätä suolaa vähän ravauttaa sinne, niin kyllä se synnyttää aina semmoisia välien katkoja ja sitten se tuo esille sen, että leimautuu semmoiseksi säröisäksi, joka tuo aina ristiriitoja ja kaikkia tällaisia paheita niin kuin ihmissuhteiden välillä. Mutta me tiedämme sen, että Raamatun sana, kun on pelastuksesta kysymys, ilmoittaa meille sen tosiasian, että totuus on vain tekevä ihmisen vapaaksi. Jumalasta sanotaan, että Jumala on rakkaus, ja Jumalan rakkaus ei hyväksy valhetta. Ja kun on Jumalan rakkaudesta kysymys, niin tämä rakkaus ei ole vain sanoja. Niin kuin se monta kertaa noin yritetään esillä pitää, vaan Jumala, joka on rakkaus, joka on rakkauden, sanoisinko, keskeisin vaikuttaja, niin me huomaamme, Jumala rakasti maailmaa niin, että hän antoi ainokaisen poikansa. Siis rakkaus lähetti totuuden maailmaan määrättyä tarkoitusta varten, pelastusta varten, sitä varten, Jeesus tuli maailmaan, että hän tämän valheen murskasi, mikä esimerkiksi paratiisissa tuli hyväksytyksi määrätyllä tavalla ihmisten keskellä. Ja Raamattu sanoi, että sitä varten Jeesus tuli, että hän tekee tyhjäksi perkeleen teot. Niiden kohdalla ne ovat tyhjäksi tehtyjä, jotka ovat pelastukseen sisälle tulleet. Ja nyt kun tämän kysymyksen ympärillä olemme, niin me voimme vain vakuuttaa sen, minkä Raamattu sanoo, että on vain yksi pelastaja. Pelastuksessa ei ole armon välikappaleita, niin monta kertaa kuin siitä kuulemme mainittavan. Tänä päivänä hän monet oikein voimallisesti yrittävät aikaansaada, että ihmiset uskoisivat siihen, että jotkut ihmisten keksimät uskonnolliset valheteot ovat sellaisia, jotka tuovat ihmiselle pelastuksen ja armon. Mutta me tiedämme sen, että on vain yksi armon välittäjä. Hän on Jeesus Kristus, Jumalan poika. Ei voi kukaan pelastaa, ei veli voi veliä pelastaa, ei isä lapsia, äiti lapsiaan, vaan Jeesus Kristus on sellainen persoona, jolla on valta ihminen hukkumatilasta pelastaa. Sillä Raamattu sanoo, että ei ole pelastusta yhdessäkään toisessa nimessä. On vain Jeesus-nimi. Ja kun tämä nimi saa tulla ihmiselle turvaksi, pelastukseksi, niin sen vaikutus on niin konkreettinen, että se ei pysy ihmisen elämässä salassa. Kiitos Jumalalle. Niin kuin jo sanoin tässä alussa, että
siellä Kauhajärvellä ollessani illalla, ei kun perjantai-iltana, niin minä sain todistuslehden vuodelta 1972. Ja siinä oli kertomus siitä, kun Jumala toimii. Se oli otsakkeella Porilaisten marssi. Ja täytyy sanoa, että kun minä sain tuon lehden, joka minulle ojennettiin, niin kyyneleet nousivat silmiin, kun mä katselin niitä kuvia. Esimerkiksi siinä oli sellainen kuva, jossa oli useita kymmeniä nuoria, ja siinä oli allakirjoitus, että osa Porin nuorista. Ei lukumäärää, vaan osa oli siinä. Se oli aikaa, jossa koettiin konkreettista muutosta silloin, kun pelastaja otti täyteen huomaan heidän elämänsä. Siinä oli monien todistuksia sitten myöskin siinä samassa kirjoituksessa tuotu esille. Ja kaikilla oli yksi nimi, josta he iloisivat. Ei siitä, että ne olisivat saaneet kuulla hyvän saarnan tai hyviä lauluja tai jotakin muuta siihen verrattavaa. Kaikki iloitsivat siitä, että olivat saaneet kohdata Jeesuksen. Ja tämä Jeesuksen kohtaaminen merkitsee sitä, että ihminen pelastetaan sellaisesta elämän olotilasta, jota emme voi sanoiksi kuvailla, vaan tiedämme sen Raamatun ilmoituksen mukaan, että se on paikka, josta Raamattu käyttää järkyttävää sanontaa. Se on tuska, kyyneleet, hammasten kiristys, tulijärviä, ja sitten sanotaan, vaivataan päivät ja yöt. Se on sellainen paikka, joka on niin kauhistava, että kun sitä pysähtyy ajattelemaan, niin tulee semmoinen mieli, että niin kuin Paavali sanoo, minä luen kaikki roskaksi tuon ylen kalliin Jeesuksen Kristuksen tuntemisen rinnalla. Se oli Paavali apostolin sanoma, kun hän koki nähdessään tämän todellisuuden. Ei mikään ajassa ole sen arvoinen, joka voisi tämän, niin kuin, tämän arvon sivuuttaa toiselle tilalle. Tänä päivänä, kun olemme täällä Jumalan kasvojen edessä, jos me koemme omassa elämässämme sellaisen elämän olotilan, että emme ole varmoja. Ehkä tuntuu semmoilta liian ahdistavalta tai semmoiselta sadistilta puhua sillä tavalla, että pitäisi olla varmuutta tässä asiassa. Raamattu tuo se hyvin selkeästi esille. Raamattu sanoo näin, että me tiedämme siirtyneemme kuolemasta elämään, saatanan vallasta Jumalan valtakuntaan. Se on Raamatun sana. Ja jos tämä tietoisuus meiltä puuttuu, emme voi koskaan sydämestämme iloita, olla onnellisia siitä, että on päässyt pelastukseen sisälle. Koska tämä on niin väkevä tietoisuus, niin kuin Raamattu sen sanoo, henki itse todistaa meidän henkemme kanssa, että me olemme Jumalan lapsia. Onko tämä sitten kenelle mahdollisuus? Kun katselemme Jumalan sanaa, niin monissa eri kohdissa tulee esille se, että ihmiset tulivat kysymään, mitä meidän on tehtävä, että pelastuisi. Esimerkiksi kun Pietari julisti helluntaipäivänä voimallista evankeliumia, tuli useita kysyjiä. Ja kaikille oli sama vastaus. Ei henkilöön katsottu, että tuo oli viisas tai tuo oli vähän tyhmempi ja lapsenmielisempi, rikas tai köyhä, mies tai nainen. Kaikille oli sama. Pietari sanoi, tehkää parannus ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi. Siinä oli se neuvo, miten päästään osalliseksi pelastuksesta. Me tiedämme sen, että tänä päivänä, kun ollaan eri uskonnollisissa tilaisuuksissa mukana, ja kun halutaan sitten myöskin tätä puolta
kirkastaa, että Jeesus rakastaa ja tahtoo taivaaseen. Niin sitten siinä, kun ihmisiä halutaan niin kuin näyttävästi tuoda esille, niin kysytään sitä, että ketä saadaan siunata. Eihän tämä ole Raamatun sanan mukaista, että tällä tavalla tehdään kysymyksiä. Meillähän on lupa siunata kaikkia. Siunatkaa, älkääkä kirotko. Mutta me tiedämme sen, että siinä saadaan näyttävämmin tekopyhyyttä esille, jossa ei tarvitse tunnustaa rikoksiaan, eikä tarvitse olla syntinen, eikä tarvitse olla sellainen, joka tarvitsee apua elämäänsä. Kyllähän jokainen siunausta ottaisi, sillä siunaus usein käsitetään sillä tavalla, että se lisää pankkitiliä tai muuten mukavia olosuhteita ja elämää. Mutta kun on kysymys taivaallisesta siunauksesta, se merkitsee sitä, että meille tulee sisäisen elämän puolesta sellainen elämän olotila, joka kertoo, autuas ja pyhä on se, jolla on osa ensimmäisessä ylösnousemuksessa. Tämä autuas sana, kun se nyt suomennetaan vähän paremmin, niin että sen ymmärtää, se on onnellinen ihminen. Jotkut sanoo, että ylionnellinen, no olkoopa niinkin, mutta minä sanon, että se on onnellinen. Semmoinen onni valtaa sisäisen elämän, että ihminen haluaa luopua mielellään kaikesta. Se on, siis tulee semmoinen mieli, että hän haluaa olla koko sydämisesti Kristuksen johdatuksessa ja hänen omistuksessaan. Jos ei tätä mielentilaa ole, niin se on lain alla olemista, pykälien alla olemista. Ja silloin me tiedämme, että se ei synnytä sitä autuuden iloa, kun on semmoinen ahdistava pykälämaailma vallannut vain sisäiselämä. Minun täytyy luopua, minun täytyy tehdä tätä, minun täytyy olla näin. Ei, kun tämä pelastus tulee kirjaimellisesti meidän osaksemme, niin se tulee semmoinen olotila, että vaivoistakin voi kiittää Herraa. Opetuslapset kerran olivat oikein haltioituneita siitä, että heidät oli katsottu arvolliseksi kokemaan pilkkaa ja häväistystä Jeesuksen nimessä. Nyt kun on tällainen elämän olotila, missä me nyt elämme, jossa esimerkiksi yhteyksiä rakennetaan hyvin voimakkaasti, se on kyllä merkillinen ilmiö, että tämä yhteyksien rakentaminen on tullut muodiksi jopa uskovillekin. Ja kun katselee monia sellaisia tilanteita, niin jossa soditaan Raamatun ilmoitusta vastaan saadakseen yhteyttä, niin monta kertaa tulee erittäin vaikea elämän olotila. Ja monet ajattelevat niin, että rakkaus on sellaista, että se hyväksyy kaiken. Jos katselemme Raamatun antamaa ilmoitusta rakkaudesta, niin sanotaan, että siitä tunnetaan, jos sinä rakastat Jumalan sanaa. Jos sinä tahdot sanalle antaa elämässäsi kaiken yliotteen. Ja silloin, kun tämä tulee sellaiseksi sydämen asiaksi pelastus, niin me tiedämme, että silloin ihminen mieleltään ja hengeltään muuttuu aivan toisenlaiseksi. Hän ei enää halua luoda yhteyksiä väärällä tavalla, vaan yhteyksien perustana on Jumalan antama yhteyksien ilmoitus. Hengen yhteys rauhan yhdyssiteellä. Ja siellä, missä tämä jumalallinen rauha vallitsee sisäistä elämää, se ei ole ristiriidassa sanan kanssa, vaan se on sopusoinnussa, ja silloin tämä yhteys, sitä ei tarvitse neuvottelemalla saada aikaan. Se on syntymälahja jokaiselle, joka on syntynyt tästä hengestä. Sen tähden Jeesus sanoikin tälle kysyjälle hyvin voimakkaan ilmoituksen. Kilvoitelkaa päästäksenne sisälle ahtaasta ovesta. Se oli kehoitus, rakkaudellinen vaikuttaja. Kilvoitelkaa päästäksenne sisälle ahtaasta ovesta. Sitten hän jatkaa.
sillä monet, sano minä teille, koettavat päästä sisälle. Ajatelkaa, on paljon ihmisiä, jotka koettavat päästä omien neuvojen ja konstien ja oman periaatteen ja hyväksynnän pohjalta. Mutta sitten sanoo Jeesus, mutta eivät voi päästä sisälle. Suokoon Jumala sen armo meille itse kullekin, että me kuuluisi tähän ryhmään, jotka vaan koettavat päästä sisälle. Mutta eivät voi sen tähden, että pitävät jotakin kalliimpana, rakkaampana, arvokkaampana omassa arvomaailmassaan. Kun on kysymys tuossa sisälle menosta ja kilvoittelemisesta, se merkitsee sitä, että meidän ainut ohjeemme ja ojennusnuoramme on tämä katoamaton totuus. Ja sen mukaan me haluamme noudattaa sitä niin kuin Kristus on ohjeet siitä antanut. Ei se merkitse sitä, että me tulisimme siinä mielessä niin erikoislaatuisen pyhäksi, että meille ei olisi mitään puutoksia eikä vajavaisuutta. Silloin ei yksikään pääsisi taivaaseen. Vaan se merkitsee sitä, että vajavaisuuksien keskellä me rakastamme Kristuksen antamaa onnellisen elämän ohjetta. Niin pitkälle, kun meitä Herra johdattaa. Ja sittenkin, niin me tiedämme sen, että vaikka kuinka hyvin olemme tässä asiassa päässeet eteenpäin, kasvaneet uskossa, menneet uskon askeleissa eteenpäin, niin sittenkin esimerkiksi Paavali kirjoittaa Efeson seurakunnalle näin. Sillä armosta te olette pelastet uskon kautta, että itsenne kautta se on Jumalan lahja. Ette tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi. Siis pelastus sittenkin on Jumalan lahja. Kaikkien mahdollisuuksien ohi tulee lahja niin, että se antaa meille sellaisen olotilan, että me sydämestämme voimme kiittää tästä armon lahjasta, minkä Kristus antaa meille ja lahjoittaa meille uskon kautta hänen nimeensä ja sovintovereensä. Kun tänä päivänä olemme täällä, minä uskon, että meillä on kiitoksen aihe esitettävänä Herralle, että Herra, sinä olet tähän asti auttanut. Tähän asti sinä olet antanut voimaa. Elämän monissa elämän koettelemuksissa, vaikeuksissa ja lankemuksistakin on nostanut. Ja antanut uutta voimaa, uutta intoa tehdä Jumalan valtakunnan työtä. Ei se Pietarillekaan hyvin, niin kuin sanoisinko, korkeaa pyhitystä osoittanut, kun hän siellä hiilivalkealla istui jumalattomien ihmisten kanssa. Kun häntä kysyttiin, oletko sinä tuon nasaretilaisen seuraaja. Pietari sanoi, en mä tunne tuo koko miestä. Ei lainkaan. Mutta me tiedämme sen, että Pietari oli siinä elämän olotilassa, että hän ei ollut vielä päässyt kasvamaan, vaikka hän Jeesusta oli seurannut ja nähnyt niitä voimallisia tekoja. Mutta ei Pietaria sen tähden hyljätty, että hän heikkoudessaan lankesi tällaiseen kieltäjän tielle. Sillä Jumala sana sanoo, että hän näkee sydämeen. Sillä sydämessä kumminkin pohja kaipuu oli se, että saada olla Kristuksen yhteydessä. Ja te huomaatte, kun olette Raamattua lukeneet, että Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeen, kun Herra ilmoitti Galilean järven rannalle kokoontuneiden opetuslasten ennakkotapaukseen, hän sanoi tällä tavalla, viekää opelapsille ja Pietarille. Tälle kieltäjälle erikoiset terveiset. Ja sen tähden Pietari, kun hän sai tämän kuulla, niin hän oikein erikoisesti osoittautui, että hän haluaa koko sydämisesti seurata Jeesusta Kristusta ja lähteä hänen kanssaan kilvoittelemaan. Tänään, jos täällä joku on sellainen, joka kokee omassa elämässään tältä alueelta kipeän
elämän olotila. Tuntuu vaikealta ja ahdistavalta ajatella, kun varmuudesta puhutaan. Kuule, Herra on tehnyt tämän asian niin vakaaksi ja varmaksi, että se on jo heikoimmallekin ihmiselle se on mahdollista. Joku ajattelee omalla kohdalleen, että minä olen niin paljon heikko, että ei siitä tule mitään. Minä haluan sanoa Raamatun ilmoituksen mukaan. Raamattu sanoo, että hän on heikoissa väkevä. Ja siinähän se valtava suuruuskin tulee näkyviin, kun heikko ihminen saa tämän lahjan omakseen ja armosta kokea sitä, että varmuus Raamatun sanan ilmoittamalla tavalla on tullut todeksi ihmisen sydämeen. No niin, aamen. Me rukoilemme. Kiitos Isä, että tänä iltapäivänä tässä tilaisuudessa saamme iloita siitä sinun armosta ja lahjasta, jonka sinä olet antanut. Herra rakas, sinä tunnet meidät aina salatuimpaan saakka. Kiitos Herra, että saamme iloita siitä, että sinä kutsuissa jo tiesit, mitä tekoa me olemme. Halleluja, etkä sittenkään hyljän meitä, meidän heikkoomme ja puutoksiemme tähden. Herra, kiitos siitä, että tänä päivänä tässä hetkessä sinä erikoisesti siunaat sitä heikointa ja vahvistat sillä tavalla sisäisen ihmisen puolesta, että hän saa jatkaa matkaansa iloiten sen tähden, että sinä, Herra, olet uskollinen, vaikka me joskus olemme puutteen alaisia, jopa uskottomiakin. Herra, kiitos siitä, että sinä haluat vahvistaa meitä tällä elämän kilvoituksessa. Niin, Herra, että me saamme käydä voittosaatossa eteenpäin sinun antamien ohjeiden mukaisesti. Kiitos, Herra, että olet antanut Raamatun, jossa on onnellisen elämän ohjeet jokaista ihmistä varten. Ylistetty olkoon kirkkauden Isä Jeesuksen nimessä sinun siunattu pyhä sanasi. Kiitos Herra, että sinä siunaat ja viet aloittamasi hyvän työn voitolliseen päätökseen jokaisen kohdalla, joka on tahtonut sinua seurata. Jos joku haluaa omasta puolestaan esirukousta, niin sinä voit kädelläsi antaa merkin, niin me vielä siunaamme sinua sen tähden. Jeesus siunatkoon. Jeesus siunatkoon. Jeesus siunatkoon siellä. Kiitos Jumalalle. Jeesus siunatkoon. Kiitos Herralle. Herra, me iloitsemme siitä, että saamme tässä hetkessä ojentautua, Herra, sinun armon veresi siunauksen alle. Sen tähden, että sinun veresi puhuu parempaa kuin Aapelin veri. Herra, minä ylistän sinua, että sinä kosketat jokaista, joka on kätensä kohottanut. Kosketat sillä siunauksella, mitä tuo sydän janoaa, joka huomioidaan iankaikkisuutta varten, Herra, sinun antamasi ilmoituksen mukaan. Kiitos, Herra, että vaikutat tahtomista ja tekemistä ja annat voittovoimaa kilvoituksen tiellä. Jeesuksen nasarettilaisen nimeen. Aamen.